ruotsalaiset joukko-osastot asettuvat piiritysvalmiuteen. Prikatenkenraali, ole hyvä. Arvoisat kunniavieraat, hyvä juhlaväki, erittäin hyvää ja kaunista iltapäivää. Olavinlinna on ollut todistamassa Suomen historian suurimpia mullistuksia. Se on nähnyt sota-aikoja, rauhanvuosia ja tänään 550 vuotta myöhemmin seisomme täällä yhdessä juhlistamassa sen arvokasta roolia kulttuurimme ja puolustuksemme symbolina. Tänään haluamme myös muistella niitä hetkiä, jolloin Olavinlinna on ollut itse puolustuksen keskiössä. Vuonna 1788 suuriruhtinaskunnan ja Ruotsin välinen konflikti oli leimahtanut täydeksi sotatilaksi ja Olavinlinna oli jälleen keskiössä, jonka kautta kulki tärkeä väylä Suomen alueella. Olavinlinnan piiritys oli tuon ajan puolustuksen yksi tunnetuimmista ja dramaattisimmista hetkistä. Olavinlinnan piiritys muistuttaa meitä siitä, että puolustus ei ole pelkästään fyysistä vahvuutta, vaan myös henkistä sitkeyttä ja kansallista yhtenäisyyttä. Se oli aikanaan taistelu, paitsi alueen hallinnasta, myös siitä, mikä Suomi halusi olla ja mihin suuntaan sen tulevaisuus kulkisi. Kun Olavinlinna valmistui 1400-luvulla, sen tehtävä oli suojella tätä aluetta ja koko Ruotsin valtakunnan itäisiä rajoja. Aikanaan, jo ennen Suomen itsenäisyyttä, alueella oli käytössä ruotujako, joka oli osa maamme varhaista puolustusjärjestelmää. Ruotujako oli järjestelmä, jossa talonpojat ja muut kansalaiset velvoitettiin osallistumaan maanpuolustukseen. Ruotujako mahdollisti sen, että koko kansa osallistui puolustuksen toteuttamiseen. Tämä järjestelmä oli varhainen ilmentymä siitä ajatuksesta, joka myöhemmin kehittyi nykypäivän asevelvollisuudeksi. Ruotujako oli osa suurempaa kansallisen puolustuksen verkostoa, joka loi perustan tulevaisuuden puolustusvoimille. Kun mietimme tänään Suomen puolustusvoimia ja asevelvollisuutta, emme voi olla miettimättä, kuinka pitkä matka on kuljettu Olavinlinnan aikaisista puolustustarpeista nykypäivän kansalliseen puolustukseen. Nykyään asevelvollisuus on osa Suomea, maata, joka on sitoutunut vahvistamaan omaa puolustuskykyään ja turvaamaan itsenäisyyttä. Asevelvollisuus on Suomen puolustusjärjestelmän kulmakivi. Se on elävä jatkumo aikaisemmille puolustusmuodoille, kuten ruotujakoon ja sen myötä syntyneille kansallisen puolustuksen rakenteille. Suomessa asevelvollisuus on edelleen voimassa ja se perustuu ajatukseen, jossa jokaisella kansalaisella, niin miehillä kuin naisillakin, on vastuunsa maamme puolustamisessa. Tällä järjestelmällä varmistetaan, että Suomen puolustus on laajapohjainen ja koko kansa osallistuu siihen tavalla tai toisella. Tämä malli tuo yhteen koko yhteiskunnan. Se ei ole vain ammattisotilainen tehtävä, vaan yhteinen velvollisuus, joka jakautuu koko kansan kesken. Olavinlinnan juhlavuotena on tärkeää muistaa, kuinka pitkälle suomalainen puolustusperinne ulottuu. Ruotujako oli osa puolustusstrategiaa, joka varmisti, että maamme pystyisi puolustautumaan ulkoisilta uhkilta. Samalla tavalla tänäänkin Suomen asevelvollisuus varmistaa, että meillä on tarvittavat resurssit ja koulutus puolustaa koko maata. Linnan muurit, jotka aikoinaan suojelivat itäistä rajaa, muistuttavat meitä siitä, kuinka tärkeää on pitää huolta puolustusjärjestelmämme toimivuudesta ja jatkuvuudesta. Asevelvollisuus on malli, joka linkittää menneisyyden ja nykyisyyden. Se luo yhteyksiä sukupolvien välille ja yhdistää kansalaiset yhteiseen tarkoitukseen. Olavinlinna, kuten Suomen puolustusvoimat tänä päivänä, on osoitus siitä, kuinka tärkeää on, että me suomalaiset puolustamme omaa kotimaatamme ja arvojamme. Arvon kuulijat, Suomi piti pitkään puolueettomuutta ja itsenäistä puolustaan keskeisenä osana ulkopolitiikkaansa. Koko kylmän sodan ajan ja sen jälkeen Suomi ei ollut osa varsinaista sotilasliittoa. Mutta samalla sen puolustusvoimat olivat valmiina puolustamaan maata kaikilta mahdollisilta uhkilta. Suomen asevelvollisuus, vahva kansallinen puolustus ja yhteistyö muiden Pohjoismaiden ja Euroopan maiden kanssa ovat olleet kulmakiviä Suomen turvallisuuspolitiikassa. Ukrainan sodan puhkeaminen herätti meissä kaikissa vakavaa pohdintaa siitä, kuinka varmistamme kansallisen puolustuksemme ja turvallisuutemme muuttuvassa geopoliittisessa tilanteessa. Suomen liittyminen NATOon oli merkittävä virstanpylväs puolustuspolitiikassamme ja laajemmin Euroopan turvallisuuskentässä.
Tämä päätös oli huolellisesti harkittu ja se pohjautui turvallisuustilanteen muutoksiin, mutta myös suomalaisten yhteiseen tahtoon varmistaa, että Suomi on osa lännen puolustusjärjestelmää. Naton jäsenenä me emme enää ole yksin vastuussa kansallisen alueen puolustamisesta. Liittyminen NATOon vahvisti koko Euroopan puolustuskykyä ja luo uudenlaisen turvallisuusympäristön, jossa kaikki liittolaismaat ovat valmiit puolustamaan toisiaan. Tämä on luonnollinen jatkumo suomalaiselle puolustusajattelulle, joka on perustunut ajatukseen siitä, että puolustus on koko kansan ja yhteiskunnan vastuu. Aivan kuten aikanaan ruotujako oli kansanpuolustusjärjestelmä, niin tänäänkin NATO-jäsenyys tuo mukanaan laajemman, mutta myös tiiviimmän yhteisen puolustukseen ja kansainväliseen yhteistyöhön. Kun katsomme Olavinlinnan jylhiä muureja tänään, emme vain katso kivistä rakennelmaa. Katsomme itsenäisyyden ja puolustuksen symbolia, joka on säilynyt yli 550 vuoden ajan. Se muistuttaa meitä siitä, että puolustuksen ja turvallisuuden ylläpitäminen on jatkuva prosessi, johon jokainen sukupolvi osallistuu omalla tavallaan. Tänään se seisoo paikallaan ja kertoo meille siitä, kuinka tärkeää on muistaa oma puolustushistoriamme ja samalla kehittää puolustuskykyämme yhdessä muiden liittolaisten kanssa. Olavinlinnan juhlavuotena voimme olla ylpeitä siitä, että meillä on puolustusvoimat, joka turvaa maamme itsenäisyyttä ja puolustaa sitä tänään ja huomenna. Olavinlinna on meille kaikille enemmän kuin vain linna. Se on osa elävää perintöämme, joka kantaa meitä kohti tulevaisuutta. Kiitos. Kiitoksia prikaatin kenraali Puustinen. Ja nyt siviiliveneet sitten kauemmaksi sieltä linnankupelta, nimittäin kohta alkaa paukkua. Kiitos.